Elämämme on usein niin kiireistä, että meidän on hankalaa rauhoittua ja rentoutua. Niinpä helppo ratkaisu on tulla äänimaljarentoutukseen. Soitan siinä ihania tiibetiläisiä äänimaljoja, kristallimaljaa, kongia, sadekeppiä, koshia ja tingsoja. Lasten satusointukylvyssä kerron samalla myös rauhallista tarinaa. Osallistujat vaan makaavat silmät kiinni, lämpimien merinavillamattojen päällä vilttiin käpertyneenä tai halutessaan istuvat ja nauttivat äänimaljamatkasta. Äänimaljarentoutuksen aikana voi ottaa vaikka pienet päiväunet ja moni vaipuukin syvään meditatiiviseen tilaan. Jos haluat vielä voimakkaamman kokemuksen, suosittelen varaamaan oman äänimaljahoitoajan. Siinä soitan äänimaljoja hoidettavan keholla. Äänimaljahoitoon voit tulla yhdessä vaikka kaverisi tai lapsesi kanssa.